lauantainen pilvinen päivä ja X30 kartti Lahdessa saattanut sitten varmaan osalta käyntiin ja nyt mennäänkin suoraan aika ajoihin. Tällä hetkellä Mastersit painaa tuolla tiukassa kaarassa, joten tänä viikonloppuna nyt vastavuoroisesti saattekin sitten täältä kuvaa. Huomatkaa, mahtava kiinni vaadotus. Upea suorastaan, joten kannattaa tunnustaa sinistä väriä. Ei siinä mitään, nyt mennään katsomaan mitä tämä karting näyttää. Meikäläiselle neitsyt matka myöskin karting maailmaan, joten pienen hetken kuluttua päästä näkemään miltä tuolla radalla näyttää. Ottakaa raikuvia apua! Moni koko! Semmosta.